Turun businessappi. Ja sekin oli Mikon idea. Wow. Ja mites? Se alkoi itse asiassa tänään. Kyllä. Just oltiin siellä kick-off-tilaisuudessa, tavattiin muut tiimit ja coachit tai nämä mentorit ja järjestävät tahot. Kyllä. Joo. Oli, niin. Niin oli kivan olosta porukkaa, oli hyvin erilaista eri kokemuksella eri aloilta ja heti oli hyvä ja lämmin meininki. Kyllä. Oli tosi makea, hieno fiilis mun mielestä siinä. Että ja se on sitten tämmöinen pari kuukautta kestävä, joka 2 kertaa viikossa iltaisin. Maanantai-keskiviikko, jolloin ollaan niin kuin mukana täällä mailen tuolta Vihdistään tänne Turkuun. Ja